helpostippa meni päälle. Hän tarvitsi kuin yhden nopeen napsautuksen. Vaan nyt ajan tämän Pulkkilaharjun läpi tästä näin ja mä oon Sysmään menossa. Sysmän rahaahan mulla ei kyllä ole. Et ensin täytyy saada joku orava kuoliaaksi. Sitten mä laitan tämän kypärän näin pikkusen, että se on täällä niskaskin ja autoja.
tän varmuuden vuoksi tää kypärä pois, kun mä en luota siihen, että se sammuu sillä yhdellä napsautuksella. Eikä sitä sitä vaan...